Häkyn kanssa herrasväen saapumista sukulastervehdykselle, kun äkkiä ihmeeksi haukka, ilman lintu, iski he kiinni kuvaa. Tasainen jyvä keskeltä uraa, pamaus ja kanahaukka kellotti kuolleena maassa. Holhottavien hoidon ulkoistamistoimet alkoivat tänään koko maassa. Viime viikkoisen sopimuksen mukaiset ulkoistamiset koskevat niin huostaanottajia, hoitajia kuin hoidettaviakin. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että kuka tahansa kyvykäs yksityinen kansalainen voi hakea kautta anoa holhottavan hoitajuutta. Kalansaalis, Oulujoen raatin lohipari. Joo, asia onkin sitten tällä selvä. Toimitamme teille sopivan holhottavan tämän päivän aikana. Kiitoksia tilauksestanne. Pilaantunutko? Eihän tokikaan. Nämä ovat niitä holottavia, joita meillä on jaettavana. Näitä pursua aivan ovista ja ikkunoista. Vanhuksia on yksinkertaisesti aivan liikaa. Muistahan no päivälääkitys!
Kyllähän siitä kuule rauhoittuu. Muistat vaan, ettei toruttaa kiellä. Yrittäisitte nyt löytää saman aaltopituuden. Yhteisiä näkökulmia ja kaikkea. Saanko esittäytyä? Hanno. Kerttu. Suomen kirkosta kipinästä kirjaimen.